No niin, elikkä se on Sleikka täällä taas ja tänään mä ajattelin yrittää tehdä tämmöistä tutorivideota pelin nimeltä Final Fantasy TCG ja tästä voi tulla jotain, tästä voi tulla, että ei tule jotain, mutta mä teen parhaani, sen mä lupaan katsojat, sen mä lupaan aivan varmasti. Eli Final Fantasy perustuu megahitti pelisarjaan Final Fantasy ja siihen on printattu kortteja melko lailla kaikista sarjan peleistä, ei ihan kaikkia, mutta melko lailla, joten jos tykkäät jostakin Final Fantasystä tai olet joskus tykännyt, niin tämä peli on ihan enemmän kuin koettamisen arvoinen. Mä sanon tän nyt jo suoraan. Final Fantasy on, mä olen pelannut siis hyvin monta erilaisia korttipelejä, niin kuin yli 8. Ja tämä on ensimmäinen, missä mä koen, että oikeasti pelaajan taidoilla on iso merkitys siihen, miten pelissä käy. Eli jos vihaat tuuripohjaisia pelejä, niin älä huoli, tää on loistava, tää on täydellinen peli just siihen. Että niitä täydellisiä tuurilla voitettuja tai tuurilla hävittyjä pelejä ei tulisi. Pelissä on 3 erilaista korttityyppiä, tasan 3 erilaista, mä käyn ne kaikki läpi yksitellen. Ekaksi meillä on forwardit, nämä on ne suurimmat tekijät. Forwardien avulla sä saat lyötyä vastustajan sen 7 vahinkoa, mikä on pelin tarkoitus. Eli pelin häviää heti, kun sulla on 7 damagea. 7 damagea tulee tuolta pakan päältä ja ne tulee tohon sivuun. Sitten kun sulla on 7 korttia siellä, niin olet hävinnyt pelin. Ja osaan laskea vielä .fi. Ja jos sä lyöt ja sua ei blokata, niin sä teet 1 vahingon vastustaja, eli saat tehtyä 7 läpilyötyä hyökkäystä ja sä voitat pelin. Se on se päätavoite. Jokaisella kortilla on tuolla yläkulmassa tommonen luku. Ja se kertoo, että kuinka paljon tämän tuominen maksaa. Tai paljonko sen kästääminen maksaa. Tai kuinka paljon sen käyttäminen maksaa ylipäätään, kun sä tuot sen. Mä en osaa puhua. Screw me. Joka tapauksessa ainakin 1 elementin on täsmättävä siihen. Tai yhden crystal pointin on täsmättävä tohon. Eli mä voin maksaa esimerkiksi Refian 1 lightningilla ja 1 vaterilla, koska Refia on vateria. Ja toinen mikä forwarder on iso juttu on toi poveri. Eli kun forwardin poveri menee 0, tai se saa sen poverinsa verran damagea, se tuhoutuu. Mä sanon jo tässä vaiheessa, että poverin laskeminen ei ole sama kuin damage niin kuin suoraan. Eli jos sä saat tietyn verran damagea, niin sä teet silti vastustajan hahmoon sun oman powerin verran damagea, koska se ei vähentänyt sun poveriin. Mut tärkeimmät asiat on toi maksu ja poveri. Ja kun poveri tippuu 0 tai kun saa poverinsa verran damagea, niin se kuolee ja menee breakzonelle, eli discard-paili tässä pelissä. Toinen meillä on backupit. Ai niin, sen verran unohti sanoa, kun sä tuot forwardin pöytään, se tulee pystyssä, eli aktiivisena, jolloin se pystyy blokkimaan vapaasti hyökkäyksiä. Kun sä tuot backuppeja, backupeissa on sama juttu, tuossa on toi kosti. Kun sä tuot backuppeja, ne menee samalla vuorolla, kun sä tuot ne menee dullina, eli kenossa, eli täpissä. Jolloin sä et pysty käyttämään niiden efektejä ja saman tien, ellei sä saa niitä jotenkin pystyyn sillä samalla vuorolla. Ja
forwardeissa on vielä se, että ne ei pysty hyökkäämään samalla vuorolla, kun ne tulee peliin. Backuppeja sä pystyt käyttämään samalla vuorolla, kun ne tulee peliin, jos sä saat ne jollain tavalla pystyyn. Tai jos niillä on joku muu ability, minkä sä pystyt käyttämään, niin ei, no problem. Ja viimeinen asia on summonit. Summonit on, jos olette pelattu Magic the Gathering, ne on vähän niin kuin instantteja, eli ne on semmosia loitsuja, mitä pystyy pelaamaan kumman tahansa vuorolla, kunhan sä vaan maksat sen maksun. Ja ihan mihin tahansa kohtaan sä voit pelata summonin, vaikka vastauksena hyökkäykseen, vastauksena toisen kortin pelaamiseen, toisen kyvyn pelaamiseen ja niin edelleen, mutta mä selitän ne ihan kohta. Yhden asian mä selitän. Odinissa on toi X-bursti. Eli kun sulla menee X-bursti damageen, niin sä voit käyttää sen kykyä ilmaiseksi. Sun ei tarvitse maksaa siitä mitään ja vastustaja ei pysty vastaamaan siihen yhtään millään tavalla. Eli ne on tosi hyviä käteviä. Eli jos meinaat tehdä pakan, niin kannattaa pitää huoli, että siellä on ainakin joku ne X-bursti kaveria yllättämässä, koska ne on semmosia, mitkä kääntää peliä. Ne on ne ainoat tuurielementit tässä pelissä. Sitten kun sulla menee damageen se X-bursti, joka kääntää sen pelin, niin se on aika lailla GG. Sen verran vielä forwardeista, että joillakin forwardeilla, en tiedä zoomaks toi, mutta tossa on tommonen S-ability, eli hahmolla on tommonen kyky. Vincentillä se on death penalty, se on sarjasta tuttu nimi. Yleensä niin kuin esimerkiksi Cloudilla on Omnislash ja Barretilla on Grenade Bombi ja niin edelleen. Ja S tarkoittaa sitä, että sun täytyy diskiä saman niminen kortti kuin mitä se äijä, joka käyttää sitä kykyä, kun sä käytät sitä kykyä. Samalla tavalla kun sä et pysty hyökkäämään samalla vuorolla kun sä kutsut äijän, niin sä et pysty käyttämään myöskään abilityjä, jotka vaatii sua dullaamaan. Tuossa on tämmöinen pieni nuoli, joka kääntää sen sivuttain. Niin sä et pysty käyttämään niitä samalla vuorolla kun sä pistät ne peliin. Se on ne kaksi juttua, mitkä kannattaa muistaa. Ja S lisäksi saattaa olla joku muukin. Tuossa esimerkiksi lukee toi 5, mikä nyt ei hyvin näy tähän kameraan, mutta eli 5 mitä tahansa Crystal Pointsia ja diskit Vincentin, niin sä voit käyttää Vincentin omaa kykyä death penaltya, joka on semisti rikkinäinen tässä pelissä. Eli jos sä oot Vincentin boosterista, niin voit olla aika tyytyväinen panda siinä kohtaa. Selitän muutaman avain ability, mitä forwarder voi olla. Vähän niin kuin Magicissa, niin Final Fantasyssä on haste. Eli haste voi hyökätä samalla vuorolla tai käyttää kykyjä, jotka vaatii sitä dullaamaan tai kääntymään, niin samalla vuorolla kun ne tulee peliin. First Strike. Kun First Strike tappelee, niin se tekee damagen ensin siihen toiseen, ennen kuin se toinen ehtii vahingoittaa sitä. Ja Dragoon ja Refia tappelee keskenään. Mä hyökkään vaikka Dragoonilla, kaveri tulee blokkaamaan Refialla. Refia tekisi normaalisti 5 tonnia Dragooniin ja Dragooni tekisi 6 tonnia Refiaan. Mutta koska Dragoonilla on First Strike, se tekee ensin sen 6 tonnia Refiaan ja tappaa sen ennen kuin vahinkoa ehtii syntyä tohon. Eli siinä mielessä tosi kätevä ability. Kuten mä näytin äsken, hyökätessä sun kaveri menee dulliin, jolloin se ei pysty blokkaamaan seuraavaa vuorolla. Eli ne kaverit, jotka on dullissa, ei pysty blokkaamaan, se on se pääjuttu. Mutta on poikkeuksia, niin kuin esimerkiksi Guy, jolla on Brave. Brave on semmoinen keywordi, mikä tarkoittaa, että kun se hyökkää, niin sun ei tarvi dullata sitä, vaan se hyökkää ja sen jälkeen kysytään vastustaa blokkaaksi ihan normaalisti. Sitten meillä on Freeze. Tää zoomaa tosi hyvin. Siis Freeze tarkoittaa sitä, että kun vuoron alussa sä untappäät kaikki sun kortit, se niin backupit kuin forwarditkin, niin Freezeissä olevat laput ei aktivoidu, ei käänny oikeinpäin
seuraavalla vuorolla. Eli jos ne on freesissä, ne skippaa sen seuraavan vuoron aktivoitumisen vaan. Ja sitten meillä on uusimpana tulokkaan, meillä on tullut Back Attack. Back Attack toimii vähän samalla tavalla kuin instantit, summonit. Eli sä voit kästätä ne ihan koska tahansa, interruptaamaan mitä tahansa vastustajankin vuorolla. Mutta se on tommonen forwardien oma juttu. Mutta summonit on ainoita, jotka sä pystyt aina heittämään. Onkohan mulla jotain muuta? Ai niin. Miten sä generoit Crystal Pointteja on kaksi eri asiaa. Eli joko sä diskit kädestäs kortteja, eli sanotaan mä diskin vaikka ton Geomancerin vaikka. Niin mä generoin 2 Crystal Pointtia sitä elementtiä, mitä se edustaa. Eli mä generoin äsken 2 Water Crystal Pointtia, jotka kattaa mun refian. Mä pystyn pelaamaan refian pöytään. Samalla tavalla mä voin diskiä vaikka Dragoonin. Generoin siitä 2 Lightning Manaa tai Lightning Crystal Pointtia, jolla mä voin pelata Red Magein tonne pöytään. Eli nyt mä olen yhdessä vuorossa pelannut 2 korttia pöytään. Toinen on backup, se meni tullina. Toinen oli forward, se meni aktiivisena pöydällä. Ja sä voit siis pelata niin monta korttia kädestäsi, kun sä vaan haluut. Käyttää niin paljon resursseja, kutsua juttuja, käyttää kykyjä ja niin edelleen. Niin kauan kun sulla riittää vaan resurssit. Final Fantasy ei rajoita sua kerran vuorossa taktiikkaan. Ai niin, paitsi yksi juttu itse asiassa. Jos sulla on samanniminen äijä pöydässä, niin sä et pysty kutsumaan toista tilalle. Eli jos sulla on refia, niin sä et pysty kutsumaan toista refiaa. Jos sulla on Cloudy, sä et pysty kutsumaan toista Cloudia. Jos sulla on Guy, sä et pysty kutsumaan toista Cloudia. Ja niin edelleen Vincentti. Et pysty kutsumaan toista Vincenttiä, jos sulla on Vincenttia pöydässä. Mutta poikkeuksena meillä on tommoset yleiset, missä on tommonen 3 kortin kuva. Se tarkoittaa sitä, että niitä voi olla kentällä samaan aikaan useampi. Eli mulla voi olla useampi Red Mage kentällä samaan aikaan. Mulla voi olla useampi Dragoonin-niminen kortti samaan aikaan kentällä. Ja niin edelleen. Ja niin kuin Dragoonistakin näkee esimerkiksi, niin silloin sen oma kyky maksaa Lightningia. Eli jos siinä ei erikseen ole siinä kostis mitään väriä, niin sit sä voit maksaa sen millä värillä haluut. Mutta musta tuntuu, että siinä on tarpeeksi selitystä hetkeksi. Mä toivon, että tää jeesii jonkun verran. Ai niin, yksi juttu itse asiassa vielä. Mä kerron teille pienen koukuttavan jutun, nimittäin voin selittää teille kaikki elementit ja mitä ne suurin piirtein tekee. Eli pelissä on 6 elementtiä, plus light ja darkki. Normaalisti kun sä diskit käsikortin, saat regeneroitua mana. Itse asiassa kun mä selitän niitä, niin selitän ne nyt sit saman tien. Eli light ja darkki. Molemmat toimii samalla periaatteessa. Sä et pysty diskimään light- ja dark-kortteja, jotta sä voisit generoida manaa, tai siis crystal pointteja. Ja sä voit tuoda light- ja dark-kortteja diskimällä mitä tahansa, tai käyttämällä mitä tahansa crystal pointtia, mitä tahansa elementtiä. Jos sulla on light kentällä, niin sulla ei voi olla darkia samaan aikaan kentällä. Jos sulla on toinen light kentällä, sä et voi kutsua toista lightia. Jos sulla on dark kentällä, sä et voi kutsua toista darkia kentälle. Se on se restriction. Ainoat poikkeustapaukset on Kosmos ja Chaos, jotka molemmat sen lisäksi ne generoi mitä tahansa crystal pointtia, mitä tahansa elementtiä. Niin ne sallii sun pelaavan useampaa eri nimistä darkkia, useampaa eri nimistä lightia. Mutta siinä on pieni riski, että yleensä pakoissa pelataan tyyliin yhden nimistä lightia tai yhden nimistä darkkikorttia, koska niille ei tosiaan saa generoitua sitä resurssia, jolloin se tulee pidemmän päälle maksamaan aika kalliisti. Olen jumittanut monta kertaa siihen, että mulla on ollut liikaa light- tai darkkikortteja kädessä.
Sitten käydään niitä elementit läpi, eli 6 elementtiä. Eli jää on ekana mulla. Jään erikoisominaisuuksiin kuuluu dull ja freeze, eli tai lähinnä friissaaminen, mutta myös dullaaminen sen ohessa. Friissaamisen mä äsken selitinkin, eli jää on semmoinen hyvin stallaava elementti. Toinen, mitä jää pystyy tekemään tosi paljon, on se, että se tilaa damagea dullattuihin unitteihin. Eli jos sä oot pystynyt jäädyttämään kaverin unit yhdeksi vuoroksi, sä voit tyylin käytännössä tuhota sen totaalisesti. Siinä on kaksi semmoista juttua, mitkä on jään erikoisia. Eli jää pystyy rankaisemaan siitä, että kaveri hyökkää liian aggressiivisesti. Sitten meillä on örtti. Örtin erikoisuuksiin kuuluu powerin nosto. Ja itse asiassa Prisse on täydellinen kortti edustamaan kyseistä elementtiä, koska maa on tai örtti on aika puolustava elementti. Eli silloin on tosi hyviä juttuja silloin, kun se blokkii tai silloin, kun se puolustaa. Ja Prisse on erittäin hyvä esimerkki siitä. Toinen, mitä örtti tekee suht paljon, on diilaa jonkun verran myös damagea. Esimerkiksi Rydia diilaa 7 tonnia kaikkiin, jotka ei ole örttiä. Ja örtillä on myös jonkun verran hyviä suojelukortteja, jotka estää sun kavereita rikkoutumasta tai suojaa niitä joltain summonilta tai jotain. Sitten meillä on Vindi. Vindin suurimpiin erikoisuuksiin kuuluu se, että se pystyy aktivoimaan sun juttu. Se pystyy, sanotaan, että vaikka Rydia on vaikka Freezessä, Dulli ja Freeze. Sä pelaat jonkun Vindikortin, joka aktivoi sen, niin sä pääset siitä Freeze helvetistä pois. Eli Vindi on siitä hyvä. Sen lisäksi sä voit hyökätä sun omalla kaverilla. Sitten kun toinen lähtee hyökkäämään, niin sä voit vastata siihen jollakin kortilla, mikä aktivoi sun jätkän ja tulla blokkaamaan sillä, yllätysblokkaamaan. Sillä saa tehtyä tosi hyvin pelauksiin. Ja Vindi aktivoi niin backuppeja kuin forwardeja, eli saat niin resursseja takaisin, kuin saat äijää blokkimaan tai saat käytettyä uudelleen jotain erikoisabiliteja, mitkä vaatii sua dullaamaan sun kaveri. Toinen, mikä Vindi erikoisuus on, mistä mä tykkään erittäin paljon, on unblockable. Eli esimerkiksi Jufi, jota ei pysty blokkaamaan 3 maksavat ja isommat, eli niin kuin sanottu, niin on kortteja. Korttien maksu näkyy tossa, eli jos Vincentti on kentällä ainoastaan, niin sä voit lyödä vapaasti Jufilla vastustajaa, koska Jufis lukee, että sitä ei pysty blokkaamaan 3 ja isommat, ja Vincentti on 4, ja viimeksi kun tarkistin, niin 4 oli isompi kuin 3. Viimeksi kun tarkistin. Voi olla, että mun matikka kusee. Sitten on tulta. Tulen pääasiallinen tarkoitus on tehdä vahinkoa. Tehdä vähän vahinkoa kerralla, tehdä paljon vahinkoa kerralla. Ihan minkälaisia summia tahansa, niin tulella löytyy aina niitä, jotka putsaa pöytää. Ja se on se, mistä mä itse henkilökohtaisesti tykkään. Voi olla, että kaikki ei tykkää, mutta Fires on se hyvä, että se ei katso sitä positionia, koska niin kuin sanottu, niin vaikka Ice tekee kans damagea, mutta se tekee vain dullattuihin, mutta Fire tekee sitä kaikkiin. Fire ei ole rasisti, se vetää se swingaa mihin suuntaan tahansa. Toinen, mikä Firen erikoisominaisuuksiin kuuluu, on myös pieni unblockable. Ja esimerkiksi Tifa kun hyökkää, niin Tifa sanoo yhden vastustajan forward ja se ei pysty blokkaamaan sillä puolella ja se on aika ilkeä efekti. Sen lisäksi Tifan special ability auttaa sitä kanssa, mutta siitä ehkä mun omissa myöhemmissä videoissa lisää, mitä tää Tifa tekee. Firellä on myös semmoinen pieni minority-ominaisuus, että se pystyy puffaamaan sun hyökkääviä unitteja. Eli samalla tavalla kuin Örtti on puolustava elementti, niin Fire on hyökkäävä elementti. Sitten meillä on Lightning.
Odin summaa aika hyvin mitä Lightning tekee. Se breikkaa suoraan, eli se suoraan tuhoaa. Se ei tee damagea, se vaan suoraan breikkaa. Ja itse asiassa sen verran vielä selitän. Wind Elementillä on kortteja, jotka tuhoaa 5 ja isomman maksavia kortteja. Mutta Lightning tuhoaa 4 ja alemman maksavia. Sen lisäksi Lightilla on kortteja, jotka tekee aktiivisiin forwardeihin vahinkoa. Eli samalla tavalla kuin jää, edelleenkin jää tekee dulleihin, niin Lightning pystyy tekemään sitä aktiivisiin. Sitten Lightningilla on vielä useimmat hastekaverit itse asiassa on Lightningia, eli niitä, jotka pystyy lyömään samalla vuorolla, kun tulee peliin tai käyttää kykyjä samalla vuorolla, kun tulee peliin. Ja sen lisäksi pystyy dullaamaan. Siis Lightningi pystyy dullaamaan tosi tehokkaasti ja jää pystyy friissaamaan aika tehokkaasti. Tämä on yleinen hyvä kombinaatio, esimerkkikombinaatio. Lightning dullaa, jää friissaa ja sit sä stallaat vastustaja niin kauan, että se kuolee. Sitten meillä on viimeiseksi vesi. Eli vesi on myös siinä mielessä niin puolustavaa, että sillä on semmosia suojaavia efektejä. Ja yksi esimerkki on, jos törmäätte jossain vaiheessa elämään niin semmoiseen kuin Mingvu, tai puhutaan Mingvu-efekteistä, niin ne on semmosia, mitkä suojaa sun äijää ottamasta vahinkoa vähempää kuin niiden voimat. Eli niiden täytyy tappaa ne yhdellä iskulla. Ne ei saa kikkailtua, niin kuin useimmat Fire-kortit tekee, että ne kikkaa useamman pienen vahingon, että ne saa ne alas. Mutta Mingvu-efektit estää sen, mikä on tosi vahva efekti. Sen lisäksi niillä on muitakin efektejä, jotka suojaa sun kavereita muun muassa summoneilta, abiliteiltä, ohjaa abilityt itteensä. Ja viimeinen tosi tavallinen efekti, mitä Vateri tekee, on nostaa kortteja. Tai en mä tiedä, kuinka paljon niinku saadaan niinku nostoetua, jos niinku puhutaan niinku metatermein. Mutta Vaterin hyvä ominaisuus on se, että sä pystyt säätää sun kättä, sä pystyt parantaa sitä tosi paljon, sä pystyt saamaan resursseja itsellesi. Jos sulta vaikka puuttuu niin oikein väristä elementtiä, niin Vateri korjaa sen hyvin usein. Mut joo. Jos me jätän nämä 2 sankaria tuijottaa toisiaan tämän videon loppuun. Eikö se olisi hyvä idea? Cloud ja Sephiroth, parhaat kaverit ikinä. Tänä iltana kaljalla. Eikö? Mutta joka tapauksessa mä kuittaan tämän perusesittelyvideon ja me palataan kohta esittelypelin parissa. Nauttikaa. Joo, se on. Sleikka on taas täällä. Pieni happihyppely. Pieni sekunnin mittainen happihyppely tässä. Ja meillä on itse kaupan iso herra, multiplayerin iso herra, meitä vastassa vedetään näytösluonteinen ottelu ja mä ainakin itse yritän selittää niin siirto kerralla, että mitä mä oon tekemässä, jotta tää käytäntö jää mieleen. Ja tästä tulee ehkä hyvä video. Miksi sä kuvittelisit, että siitä tulisi hyvä video? Nyt leikkaa oikeesti. Sä oot huono niin video kuin korttipeleissäkin ja sä et osaa tehdä video. Sä et oo viihdyttävä, lopeta heti. Ei kun. Joo, mutta mä voisin ottaa ensimmäisen vuoron, niin mä selitän samalla, miten tää homma sujuu, jos se on sulle ihan ok. Kyllä. Eli yleensä korttipeleissä annetaan vastustajalle pakka leikattavaksi, on hyvän maun mukaista ja niin se kuuluu jopa turnausetikettiin ja turnaussääntöihin. Eli ensin otetaan 5 käsikorttia. Ja voin näyttää malliksi mun oman käden, jos se näkyy nyt tohon. Ja kädessä on hyvä olla
alkuperäisessä ainakin yksi backuppi, ellei useampikin. Ja sit jotain semmosia halpoja kortteja, mitä sä pystyt pelaamaan ehkä. Mut hyvä on muistaa, että backupit on tosi tärkeitä varsinkin, koska sä kulutat sun käsikortit aika nopeasti loppuun. Mulla melkein tekisi mieli mullikoida ihan shown vuoksi, mutta Mä voin tehdä sen. Ai sulla on semmonen käsi? Joo. Hyvä. Mä voin näyttää tosta. Tommonen. Eli vähän hankala ehkä ekalla rundilla pelata mitään kahden fiksua, niin nää voi kaikki vaihtaa pois. Eli mullikon tapahtuu sillä, että kortit, mitä nostettiin, menee kaikki pakan pohjalle ja nostaa 5 uutta. Ja sillä sitten mentävä, että tuli sitten Ihan hyvät tuli. sutta tai sekundaa. Jokainen vuoro alkaa sillä, että me nostetaan kortti. Ja ekalla vuorolla aloittaa pelaaja nostaa 1 kortin. Mutta jatkossa jokainen pelaaja nostaa jokaisen vuoron alussa 2 korttia, jolloin tässä pelissä millaisimisen riski on astetta suurempi. Eli jos joudut millipakan uhriksi, niin rukoile Jumalaa, että se on nopea peli ja kivuton. Mutta mä demonstroin nyt vähän tätä mun pakkaa, että mä diskin Hashimal Bringer of Orderin, generoin siitä 2 Earth Crystal Pointtia, että mä voin pelata Monkin. Ja sen jälkeen mä diskin Warrior of Lightin ja tuon Red 13 pöytään. Ja koska Redillä ei ole hasteen, niin se ei pysty hyökkäämään tällä samalla vuorolla, jolloin mä joudun luovuttamaan vastustajalle vuoron. Ja nyt tosissaan 2 korttia nostetaan. Ja. Jufi pois ja Kosmoksen pelasin ihan. sen saat avata, jos haluat. Avasin sitä pikkusen tuossa esittelyvideolla, mutta tosiaan niin kuin äskenkin nähtiin, niin backupit menee dullina, eli kenossa, eli niitä ei pysty käyttämään samalla vuorolla. Kosmos on siitä hyvä, että se tarjoaa mitä tahansa elementtiä, kun sä täppäät sen. Toivottavasti saan demonstroitua sen täppäämisenkin seuraavalla vuorolla. Nostan jotain. Vielä heitän 2 pois, siitä saan 4 ja vakka Vakka. tulee pöydälle. Ihan oikeasti. Huhhuh. Sinne. Eli vuoron alussa aktivoidaan kaikki jutut, mitä pöydällä on, jos ne ei ole priisissä. Ja sitten nostetaan taas se. Rukouksesi on sleikka kuultu ja niihin on piruvien vastattu. Mä demonstroinnin vuoksi pelaan nyt vähän semityhmästi, mutta mä diskin summonerin, generoin siitä 2 tulikristallia itselleni. Täppään Monkin, saan siitä 1 örttikristallin itselleni. Ja nyt mulla on 3 pointtia, jolloin mä voin pelata 3 maksavan Cecilin pöytään. Ja mä toivoisin, että mulla olisi jotain sanottavaa tolle sun vakalle. Tai ehkä olis, mut koska tää on oppimistarkoituksessa, niin mä en nyt oikein voi rektata sua vielä. Joten mä joudun antamaan sulle vuoron, koska Redi on liian pieni hyökätäkseen vakkaan. Se olisi vaan turpaas. Se olisi muuten hyvä demonstraatio. Mä lähden hyökkäämään. Mä tulet blokkaamaan. Okei. No, mä joudun tekemään sitäkin jossain vaiheessa. Mitä hän ottaa? Hän ottaa sitä materia. Hän pelaa summonin Moogle. Eli summonit käytetään, ne menee suoraan käytön jälkeen Breaksonella. Ja Mooglella saa nostaa 2 korttia. Sen jälkeen se diskit 1 vai? Yes. No niin. No, mutta sehän oli hyvä ratkaisu. No, mutta hyvä aika mainostaa, että Mooglehan tulee Opus 3 vähän lisääkin. Tämä on se diski. Et jos tykkää Moogle-pakasta, niin tosi hyvä. Diski Cecili. Hän diskitti
Tämä on kova lappu. Mutta hän käytti sen Geomanseen. Okei, nyt mä odotan mielenkiinnolla, mitä tästä tulee. Mun pitää itekin luntata. 5 tonnia damagea, kun mä otan vahinkoa. Niin justi. Eli kumpikaan noista ei pärjää Vakkalla oikeastaan. No, mennään nyt tän näytöksen vuoksi, eli hyökätään Vakalla. Näin. Mä voisin tulla blokkaamaan, mutta siinä ei ole mitään järkeä, joten mä otan vahingon. Eli 1 mun 7 vahingosta lähtee just nyt. Dark Knight, ei ollut Expursti. Cecilin kyky aktivoituu, jolloin se, joka kerta kun mä otan vahinkoa, niin vastustajan yksi kaveri ottaa 5 tonnia vahinkoa, mutta se ei riitä vielä tappamaan Vakkaa, mikä on vähän surullista. Siitä tuli sinne vuoro. Mun vuoro. Se oli hyvä demonstraatio. Se oli oikein hyvä demonstraatio. Koska se demonstroi semmoista juttua, että jos kaveri jättää kenttänsä niin kuin puolustuskyvyttömäksi, niin mä voin ihan rauhassa tulla ja härnätä kaveria. Eli mä menen battleen suoraan, deklaraan hyökkäyksen, Redi lyö ensin siitä yhden juna, ei ole Expurstia. Ja sitten mä lyön Cecilillä toisen vahingon. Shojani tuli. Expursti. Oh my. Otta tosissas. Otta Pelle tosissas. Fine. Expursti. Eli kun Shujini menee damageen tai kun Shujin tulee pöytään, niin mitä sä saat tehdä? Olit se yksi forward, joka maksaa 3 tai vähemmän, jota vastustaja tulee heitä se käteen. Eli sä voit nyt jommankumman näistä heittää mun käteen. Jos mä haluan. Miksi sä et haluaisi? Totta kai. Otetaan se sitten. Totta kai se ottaa se siihen. No. Mennään Meini 2. Siinä tapauksessa diskitään Hekaton Cherry, generoidaan 2 Crystal Pointtia, täpätään munkki ja tuodaan Cecili takaisin ja sitten me ollaan erittäin surullisia pandoja, koska me jouduttiin tuhlaamaan jos ylimääräisiä resursseja. Ja kaverin vuoro. Niin. Eli niin kuin huomaatte, niin tää ei ole ollenkaan vaikea peli ja mitä enemmän tätä pelaa, niin sitä enemmän tää alkaa saamaan taktisuutta ja mitä enemmän tästä peli alkaa saamaan taktisuutta, sen enemmän tätä alkaa ymmärtää ja sen siistimpi pelikokemus tää on. Mutta joo. 2 wateria, tosta Windy ja pelataan Aeritti. No huhhuh. Ja Aeritti tekee sen, että mä voin täältä aktivoida uudestaan backupiin. Muu kuin Aeritin itsensä. Juuri näin. Okei. Aeritti on tosi voimakas kortti, eli jos pelaatte Windiä, niin ilmanen vinkki. Pelatkaa 3 Aerittia ainakin. Sitten jatketaan vielä sen verran. No huhhuh. Halpis juna sinne. No mitä mä teen sulle? Ei muuta. Ei muuta, hän En jättää. hyökkää. Olisi käynyt junalle kehnosti. Oh god. Tää sekos. Joo, mulla on erittäin hyvä syy seota itse asiassa. Sulla on, montako käsikorttia sulla on? 1 kappale. 1 kappale. Tiedätkö mitä? Me dekleeraamme Cecilillä hyökkäyksen. Aika raakaa. Sinne meni Vakka. Ja me dekleeraamme Redillä myös hyökkäyksen. Tää on nyt vähän dirty. Mikä tässä on dirty? Mä demonstroin miten... Joo, mä otan silti. No ei tuu mitään. Ei oo Expulsti. Tylsä tyyppi. No sit me tehdään itse asiassa näin, että... Mä olisin voinut demonstroida ja puolustaa kans äsken. Sitten oltais nähty mitä tapahtuu. No, sit mä vaan pelaan vähän eri tavalla. Mä diskin mun peliäsi, minkä mä olisin muuten käyttänyt. Tuon Ceciliin. Ja olisin hakannut tuon Vakkaa, jos olisi yrittänyt blokkaamaan.
Ja tuo on Warrior of Light. Warrior of Light on siitä kätevät. Sen lisäksi se on halpa, niin se tekee tuplavahingot 4 ja isommin maksaa. Eli jos vaikka yrittää tulla tappeleen mukaan, niin tää diilaa sille 10 tonnia damakea ja vaikka diilaa sen 8 tonnia, molemmat kuolee, mutta saipahan 2 maksamalla 4 ulos kentältä. Juuri. Ellei Ville tuu sit jotain hienoa sinne. Huh. Mä aavistan Leviathania. Miksi mä aavistan Leviathania tässä? Oi, voi kuinka. Olisikin. No, No, mutta tää menee nyt hyvin testinä. Pelataan Sylphi. Sylphi. Hän pelaa summonin Sylphi, okei. Okay. Joo, no sille on väliä. Aktivoi jomman kumman. Vaikka ton. Antaa kaikille tonni. Joo, antaa kaikille tonnin. Okei. Ei ihmeempää. Sitten hyökätään vaan junalla. Eli juna on nyt 6-tonninen. Yes, I know where. Okei. Ei mitään. Joo. Vaikka koja puolustaa. No. No joo. Tehdään niin. Okay. Eli sinne vaan. Mä sain tämän yhden ihanuksen, mutta pitäisikö mun demonstroida tää raaka peli ranumalla? Niin, tässä on hyvä mahdollisuus voittaakin, jos saa vaan vakan pois. Kyllä mä vähän ajattelin. Ja mä kuulutan sen koko käteni, mutta tää on tätä Final Fantasy. Mä diskin Youngi ja Monki, generoin yhteisen 4 Crystal Pointtia örttiä. Pelaan Rauhbani. Kun Rauhbani tulee pöytään, mä valitsen yhden forwardini, valitsen Cecilin. Cecil diilaa Cecilin powerin verran yhteen vastustaja forwardiin. Mä diilaan vakkaan sen 7 tonnia damakea. Onko tämä ihan ok? 7. Joo, 7 tonnia. No eihän se nyt vielä edes tuhoutunut. Eikä? Voin mä nyt varmuuden vuoksi tehdä tälleen, että tässä kohtaa pystyy summonia tekemään, niin mä teen toisen Sylphin. Voin aktivoida yhden forwardin ja myös vakka saa 1000 lisää. Tai vakka saa 1000 lisää, eli vakalle on 2 tonnia. No perhana. That Juna. Sä saat elää sen 1 vuoron. Onneksi olkoon. Mä diskin Rosson, generoin 2 Fire Crystal Pointtia, kästään Brynhildin. Ja vaikka on ottanut sen 7 tonnia ennestään, 7 tonnia lisää, ei paljon vaikuta siihen 9 tonnia, eli nepä pois. Sä tarvit 3 vahinkoa, sulla on 1 blokkeri. Redi lähtee tökkiin. Ei ollut expulstia. Siellä oli toinen kosmos. Tökitään sitten Cecilille. Noniin. No. Oli se nyt kivasti tehty, oli tämä tehty. Expursti. Leviathani. 1 Vaterin parhaista summonaista paitoa. Mikä lähtis käteen? Olkoon nyt sit toi. Oi perhana. Mä olen nyt ihan puolustuskyvyteen, että jos sä nyt saat sen, 5 vahinkoa ensi vuorolla, niin se on aika GG. Kyllä. Sun vuoro. Joo niin just. Varmaan saanut. Varmaan. No mä nyt joudun tekemään, että heitetään hieno kortti pois ja Windillä tuodaan Brother ja voidaan kaivaa 1
Final Fantasy 10 formaattiin. Kyllä, Search, jos pelaat jotain tiettyä pakkaa, jos on tosi paljon tietyn sarjan hahmoja, se FF10, FF7, FF4 ja niin edelleen. Jos mahdollista, niin pelatkaa siinä ainakin 2, ellei jopa 3 sen kategorin etsijää, eli niin Brother etsii 10 hahmoja, 7 Jessie etsii 7 hahmoja ja niin edelleen, niin kannattaa pelata. Mitäs mä elinkään? Sulla on ilmestynyt Aerittia kädessä, koska käytät Aerittia koko ajan, koska siis... Joo. Metapelaamista parhaillaan. Oh dear, sieltä tulee mun päänsärky. Rikku. Oh god, oh god, oh god, oh god, no. No sen mä luonnollisesti joudun pelaamaan sinne heti. Ja Mingvu meni sinne. Joo. Niin kuin mä puhuin itse asiassa tuossa äsken, niin Mingvu-efekti, eli jos tää on semmosen noin 6-10 arvoinen lappu, niin jos otutte omistaan tai saatte boosterista, niin pitäkää hyvästä alles, koska nämä on arvokkaat lappuja, ne on tosi hyviä lappuja. Rikku saa 2 tonnia, kun sulla on juna, ja 2 tonnia lisää, jos sulla olisi rikku, mutta ei ole rikku, eli se on 8 tonninen nyt. Ja koska sulla on juna, niin siihen ei vaikuta summonit, tai mä en voi targetoida sitä summoneilla. Hyvin ikävää. Lisäksi jos sillä olisi se 3. Coolwing, eli Pain, niin se saisi vielä lisää 2 tonnia, ja vastustuskyvyn vastustajan abiliteeltä, eli hyvin vahva kahvi on nyt kyseessä kyllä. Ei voittamaton, mutta äärimmäisen vahva. FF10 starteri on. Sinne voi. Juna ei lähde hyökkäämään. No yllättäen ei, kun sulla on toi Cecily siellä. Ai niin, kun mä pääsin aivan. Jompikumpi meistä ajattelee. Rauhas Leikka. Rauha. Se sille lähtee tökkivään. No se... Hetkonen. Ei se otettava todella totta. Eli se sulta Rikkola pokkimaan. Okei. Mä diskin Warriors Lightin, generoin 2 pointtia Fire. Ja kästään Brynhildin tohon sun junaan tässä kohtaa. Joo. Se tappaisi junan. Ja Mulla ei ollut kädessä mitään. Rikkun voima putoaa 6 tonniin, tää vetää 7 tonnia poweria, eli yhtäkkiä Rikku onkin heikompi kuin tämä, eli Rikku taitaa lähteä pois. Ja sit mä viimeistelen Red 13. Ja tällä nyt ei ole merkitystä, mutta no sekin on expursti kuitenkin. 3, 5, 6, onko se 7? Joo, okei. Mutta tämmönen peli on Final Fantasy TCG hyvin koukuttava sit kun sä saat tehtyä oikeanlaisen pakan, saat löydettyä sen oman tavan pelata ja mikään tapa ei oo väärä pelata, niin kauan kun sä pelaat sitä pakan tyyppiä oikein. Eli jos sä jos sä käytät liikaa resursseja vääränlaisessa pakassa, niin se on sun oma häviö. Mutta kiitoksia pelistä ja tää video on suurin piirtein hyvä lopettaa tähän ja painakaahan tykkäystä, tilatkaa kanava, muistakaa seuraava mua jossain, jos pystytte seuraamaan mua ja muistakaa toivoa lisää, jos tämä maittoi. Sleikka kiittää ja Sleikka kuittaa. Kaikki communityn puolesta ja community kaikkien puolesta.